aloitetaan maalivahdeista ihan Joonas Pöntinen Pupsmaalivahdin näkökulmasta, niin ilon tapahtumat, ole hyvä. Ilon tapahtumat. No sanotaan näin, että 25 minuuttia, niin pelasit eteenpäin aloitettiin, aika monen puolustus. Aloitettiin kyllä matsi todella hyvin. Sitä sanottiin tuossa, sanottiin kopissa ennen peliä, että nyt pyritään saamaan pallollista peliä paljon paremmaksi edellisistä. Ja siinä omasta mielestä onnistuttiin, kunnes tuli tämä punainen kortti. Ja sen jälkeen tuo matsi oli toisinto viime vuoden kappakeimista. Kiitoksia. Jukka, siellä toisessa päässä, niin tänään ehkä virkaveliä vähän helpompi ilta. No kyllä, että sen punaisen jälkeen niin niin käytännössä näytti siltä, että tuskin me tätä peliä hävitään. Tietysti aina ei se tarvitse kuin yksittäinen tilanne ja vastustaja saa maali, mutta sitten hakattiin päätä seinään pitkään ja Kupsi oli tosi tiivis ja puolusti hyvin. Ja siitä huolimatta me saatiin ne tarvittavat paikat voittaa tämä matsi. Ja totta kai kun saadaan noin kauan pelata ylivoimaa katoon, niin ilman muuta pitäisi voittaa. Mutta Kupsi teki sen vaikeaksi tänään ja Pönä otti sitten lopussa pari sitten varmaan maaliin siinä, että pettyneen tähän tässä ollaan. Kiitoksia. Sitten Upsilta aloitetaan Teesa Pekonen. Ottelu kokonaisuudessa paketti on hyvä. Niin, Pönä sanoi, että me aloitettiin tosi hyvin peli ja sitten olisi varmaan tullut hyvä jalkapallopeli. Tepsi molemmat hyökkäsi hyvin ja terävästi siinä alussa. Ja mun mielestä oltiin jopa niin kuin vähän hallitsevaimpia siellä, mutta aika tasasta. Ja mun mielestä hyvää futista olisi ollut tarjolla. Ja sitten siellä on se yksi pillipiipari, siellä aina on tulevan paikalla. Niin mutta mitäs se on nyt on mennyt? Mun silmiin se kyllä ei punaisilta näyttänyt, mutta hänen silmiin näytti. Että mä tietysti katsoin sitä ihan toiselta näkökallan kantilta. Siitähän se oli tällaista bullshittia ja lopuksi on, mutta ei siinä mitään voi muuta tehdä. Että puolustetaan ja yritetään sitten jostakin vastahyökkäyksestä tehdä yksi maali, mutta tietysti on tyytyväinen, että tuon jälkeen saatiin yksikin piste. Kyllä mä näen, että osalla tuopareista tuntuu olevan helvetin monen tarve niin kuin tehdä kovia ratkaisuja, niin kuin kauden alussa oli tällainen erotuomari juttu, että erotuomareita on ohjeistettu, että pitää uskaltaa tehdä myös kovia ratkaisuja. Se oli myös kova ratkaisu, mutta varmaan siinä voi näkee videolta, niin sitten ollaan eri mieltäkin. Että se näytti siltä, että se oli sellainen vapari ja keltainen kortti tilanne, että on väärä. Yes. Kiitoksia. Sitten Marko Rajamäkin illan tapahtuma. Totta kai pettynyt siinä mielessä niin tuloksen, että me oltaisiin mun mielestä me tehtiin tai luotiin tarpeeksi paikkoja niin ansaitaksemme voitto tai ansaitaksemme maaliin. Meidän pelaaminen ylivoimaan, niin se oli ihan tasapainos niin, että pitää tasapaino siinä, että hyökkää, luo paikkoja tasaisen tahtiin ja sitten sä kiihdytät sitä painetta loppua kohti. Ja mun mielestä me tehtiin ihan riittävän määrä paikkoja ja sitten kun et sä tee maali, niin sitten tietenkään sä et voi myöskään voittaa. Ja totta kai Kupsi siinä kohtaa, kun ne joutuu vajalla, niin ne puolustaa ja ne lähti hakemaan pistettä ja nyt ne sai pisteen, niin siinä ne onnistui siinä lopussa paremmin kuin me. Mutta olihan me tuossa lopussa, niin ei ne paikat enää niin paranne tuosta sitten, että vasemmat tuli aika hyvin paljon sisään. Ja nyt ei vaan mennyt sisään, että Hyrsy, mikä osu, hän pitää muistaa, että kun on hyvä pelaaja, niin sä pääset paikoille, mikä kahdessa edellisessä matsissa tein yhä kiinni. Mun mielestä se olisi ansannut tänään maalissa, teki töitä paljon ja oli oikealla tavalla. Näette palautuisivat vasemmat, että oli niin hyviä paikkoja. Ja mikä kahdessa edellisessä pelissä, kuten sanoin, tehnyt maali, nyt ei vaan onnistunut. Ja olihan meillä niin muitakin, päästään tarpeeksi lähelle. Mutta nyt pisteeseen oltava tyytyväinen, tai ei ole tyytyväinen, mutta piste tuli ja kamat kasaan ja sunnuntaina seuraava peli, että tulee tiukan tahti, ettei saa tulla jäädä makaamaan.